Hyvää päivää mun katsojat ja katselijakkarat. Tää kertaa mulla on semmonen tarina kerrottavan teille tämmöisestä tytöstä kuin Saanatan. Saanatan on pyromaani. Saanatan on seikkailemassa semmosessa mettäs ja sytyttelee siinä jäkälää ja kaikkea muut sitä sammalt siinä tulee ja sitten tosiaan Saanatan on 19-vuotias tällä hetkellä, niin siinä kun Saanatan sytyttelee, niin tulee, ja sitten aina kun se jäkälä on silleen, ja kun Saanatan nauttii siitä, kun se katsoo, kun se tuli syö sen jutun, niin sitten kun se on syönyt sen, niin sitten Saanatan on aina silleen, jes! Ja silleen Saanatan on vähän erikoinen tyttö, ja silleen. Ja siinä se sitten leikkii tulen kanssa silleen, ja sitten yhtäkkiä sen olkapäät koputtaa joku tyyppi ja Saanatan meinaa saada paniikkikohtauksen siinä, kun jäbä, joka sen takana on, ei selvästi ole kuullut sitä, että naisia ei kannata lähestyä niiden takaa, että se aiheuttaa niissä stressiä enemmän kuin miehis. Niin sit se kääntyy ja silleen, että mitä tää nyt on, ja sitten se takana on semmonen tyyppi, sit semmonen varmaan vähän satanisti olonen sitten semmonen jätkä siinä, ja sit se on silleen, että mitä sä teet täällä, että mitä sä leikit täällä oikein tulella ja silleen. Ja sit Saanatan on silleen, no mun nimi on Saanatan ja mä oon pyromaani ja mä oon 19-vuotias tyttö. Ja sit toi jätkä on silleen, että onks tää joku alkoholianonyymi kokous, kun sä kerroit sen tolla tapaa, mä oon Lucifer, ja sit se ojentaa kätensä siitä silleen, niin kuin tervehtiäkseen Saanatan, ja sitten Saanatan ojentaa kätensä siitä, ja sitten Lucifer vetää sen silleen, niin kuin vetää sen silleen, ja sitten suutelee Saanatania käteen, ja on silleen, että Saanatan, että minäkin olen pyromaani, ja sitten Saanatan on silleen, että Lucifer, että en mä nyt ois arvannut, miten vanha sä oot, ja sitten Lucifer on silleen, no 22, ja sitten Saanatan silleen, että en mä nyt ois arvannut, että mua tulee vastaan täällä mettäs joku toinen pyromaani. Ja sitten Lucifer on silleen, että ai vitsi, Saanatan. Ja sitten Saanatan on silleen, Lucifer, niin ja sitten Lucifer on silleen, Saanatan, ja sitten Saanatan on silleen, Lucifer. Ja sitten siitä jatkuu siinä joku 10 kertaa vielä, ne vaan hokee toistensa nimiä, kun ne on ihan miesveroituneena siinä toisestaan siitä, että ne tapas mettässä toisen pyromaani, ja sitten sen jälkeen Lucifer on silleen, että mennään asiaan, että sä oot siis pyromaani, ja sun nimi on Saanatan, mikä on tossa pyromaani historia ja kokemus, ja sit Saanatan on silleen, että no siis kun säkin oot pyromaani, niin mä voin kertoa sulle, että kun mä olin 13, niin mä poltin yhden roskakatoksen, ja sit kun mä olin 14, niin mä poltin yhden ruokakaupan, ja sit kun mä olin 15, niin mä poltin yhden kirkon. Ja sit kun mä olin hetkinen 17, niin mä poltin yhden kauppakeskuksen. Ja sit Lucifer on silleen, sä oot 19-vuotias tyttö. Ja mitä sä oot edes vapaalla jalalla enää? Ja sit Saanatan on silleen, no kun mä en jäänyt niistä kiinni. Ja Lucifer silmät loistaa ja silleen. Ja silleen on silleen, että ai vittu Saanatan, että mä oon kyllä rakastunut sun koko ajan enemmän, että mä en tiedä mitä tässä kohta tapahtuu, mut siis kun mun pyromaania kokemus on se, että mä oon polttanut yhden roskakatoksen. Ja sit Saanatan on silleen, että sä oot aika aloittelija, että aika aloittelija sä oot, ja sit toi Lucifer on silleen, että ai vitsi, se tuntuu kyllä ihanalta, että sua nuorempi tyttö on sua kokeneempi pyromaani, että ai vitsi, että voi helvetti, että onko sun mitään ehdotuksia, että
mikä olisi semmoinen hyvä paikka, joka me voitais polttaa, ja sitten Saana on sille, no mä oon haaveillut kaikenlaista, mut esimerkiksi vaikka joku lentokenttä tai jotain. Ja sit Lucifer siellä, no se on aika kova harppaus, jos mä nyt tästä lähtisin roskakatoksesta lentokentän polttaa, että musta tuntuu, että mä en ole lähes tohon mukaan. Ja sit sanotaan silleen, että no kyllähän mä tiesin, sä oot semmonen sammaleen polttelija, että semmonen sammaleen polttelija vaan, senkin Luciferin, ja sitten Lucifer on silleen, että ai vitsi sanotaan, että voi vitsi, että noin sun jutut on kyllä niin ihania. Et jatka mulle niistä puhumista, mutta niinku sanotaan, mikä tuossa sun persoonallisuudessa on se juttu, joka ajaa sut polttaa asioita, ja sitten sanotaan siinä silleen, kun se sytyttää siinä sen vieressä sitä sammalta taas silleen uudestaan tulee niin asia. Mä en tiedä, siis kun mä vaan tykkään siitä, kun mä katon, kun nämä asiat niinku tuhoutuu ja silleen, ne hävii ja ne muuttaa muotoa, ja tässä on niinku hirveästi asioita, jotka tässä on niinku siistejä juttuja tässä niinku pyromaniassa. Ja sitten toi Lucifer asia, mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Sanata, musta tuntuu, että sä sytytät kohta tän hiton mikä tää on, mettän tuleen tästä, että musta tuntuu, että meidän pitäisi nyt rauhoittua vaikka esim. Sun luoksen, niin sitten kun me mennään sinne, niin sitten mä voisin ehkä viilentää sua tai jotain, kun sä oot niin kuumana nyt. Ja sit saana tämmöselle, että voi vitsi, että voi helvetti, että sä tuut tänne ja sit mä sanon sulle, ja sit saanotan alkaa vähän ärsyyntyy siinä 19-vuotias tyttö tyyliin silleen, että vittu Lucifer, sä tuut tänne ja sä sanot, että sä haluat polttaa jotain, ja sit mä sanon sulle, että poltetaan lentokenttä, ja sit sä sanot, että sä et uskalla tehdä sitä, että mikä loseri sä oot, ja sit Lucifer on vähän se, että no ootas nyt tyttö seni, että musta tuntuu, että sun pitäis nyt rauhoittua, että ei me voida mitään lentokenttää polttaa, ja sit saanataan vaan polkeen jalkaa silleen ja osoittaa sormen silleen, niin sitten se on vähän lyhyempi kuin Lucifer, niin sit se osoittaa sitä silleen niin kuin ylöspäin, niin kuin jos saa animeessakin jotain kohtaa, se on silleen niin kuin heristävä sormeensa silleen Luciferille ja silleen, että jumalauta Lucifer, että mikä mies sä oot olevina, tuu tänne ja sitten sä oot lähtemässä mun suunnitelmaa edes mukaan, että mitä vittua. Ja sitten Lucifer on se, että voi vitsi, että meidän kyllä pitää oikeesti mennä sun luokse nyt, niin mä ootan sua vähän viilentyä ja silleen, että sä käyt kyllä niin kuuman nyt, että sanotaan, että mä kyllä rakastan sua jo nyt tässä vaiheessa ihan hirveästi, että tuutko sä mun vaimoksi tai jotain, että mä nyt noin niinku kiihkeen aggressiivista tyttöä on ikinä tavannut, että ja silleen. Ja sit sanotaan, että tulee joku ihan eri persoonallisuus esiin ja on silleen, no okei, kyllä, mennään vaan ja silleen, että ja kyllä mä voin varmaan tulla sun vaimoksi, että eihän siinä varmaan silleen, mutta vittu oikeesti Lucifer, että sä tuut tänne ja sit sä et uskalla edes lähteä mun kanssa tähän suunnitelmaan, että mikä mies sä oot ja sit Lucifer tarttuu Saanatania kädestä ja sitten vähän hiuksista ja silleen, että sä käyt nyt tyttö niin kuumaan tällä hetkellä, että mun kyllä pitää nyt viedä sut viilentymään. Et mennään nyt jäähylle tyttö sen ja sitten Saanatan on potkimassa vastaan, mut sit Lucifer on silleen, että mä ihan oikeesti mä kosin sua, jos sä et nyt rauhoitu. Ja sit Saanatan riehuu vielä enemmän ja sit Lucifer on silleen, että no se onkin selvä juttu sitten. Et Saanatan, tuletko vaimokseni? Ja sitten Saanatan on sit siinä, että no sillä ehdolla, että me poltetaan se lentokenttä. Ja sitten Lucifer on sille, että voi saatana.
Ja sit toi sanotaan sille, että no se oli vaan vitsi, että mennään nyt meille ja nussitaan vaikka ja silleen, että se voisi olla kivempaa sitten, mutta mä kyllä oikeesti tarttinkin nyt tällä hetkellä jonkun vähän ronskimman tyypin nyt viilentämään mua, että mä oon polttanut täällä mettässä ihan liikaa tätä sammalta viime aikoina, että musta on tuntunut siltä, että mä olen kohta menossa johonkin psykoosiin, ja sitten Lucifer on silleen, että et sä mihinkään psykoosiin ole menossa, sähän olet täydellinen nainen, sä olet polttanut yhden roskakatoksen, yhden kirkon, yhden ruokakaupan ja yhden kauppakeskuksen. Sä oot täydellinen nainen, saatan, et sä mihinkään psykoosiin ole menossa. Ja sitten saatana silleen, että ai vitsi, tommosen miehen mä just tarvitsinkin. Sellaisen, joka auttaa mua unohtamaan sen, että mä olen ihan sekaisin. Ja sitten Lucifer on silleen, että niin, että nyt mennään sinne, nyt mennään vittu teille ja sit mä autan sua viilentymään. Ja sit kun ne kävelee siinä, niin sit saanataan vaan sit on silleen, että Lucifer ja sit Lucifer on silleen, että saanataan ja sit saanataan on silleen, että Lucifer ja sit Lucifer sanoi, että saatan ja sit mitä tapahtuu seuraavaksi, sit kun ne pääsee sinne saatanin himaan, niin siitä mä en kerrokaan mitään, mutta silleen, niin se semmoinen tarina pyromani tytöstä ja sitten Luciferista eli käytännössä Luciferin tarkoitus oli just se, että Luciferilla oli jonkun verran kokemusta pyromaniasta, mut niinku Lucifer sit astu niinku saanatani elämään sen takia, koska Lucifer oli tää viidentävä voima saanatanin elämässä, ilman Luciferin viilentävää voimaa saanatanin elämässä, niin luultavasti saanatan olisi ollut niin vitun kuuma tyttö sit jossain vaiheessa, että en tiedä mitä olisi käynyt ja silleen. Mut en vittu tiedä, mitä järkeä tässäkin tarinassa oli, mutta mä haluaisin kertoa vaan tarinan pyromaniasta. Ja tosiaan tää on täysin fiktiivinen juttu, että älkää ymmärtäkö väärin. Ja silleen, että mä kirjoitan siihen titleen silleen, että tarina pyromaanista nimeltä Saanatan. Ja sitten, niin sitten kaikki tajuu, että tämä on fiktiota. Että se pitää sanoa, kun ihmisillä on tapana ymmärtää väärin. Ja mä en tykkää siitä, kun ihmiset ymmärtävät väärin. Tämä on yksi syy, miksi mä en esimerkiksi käytä niin kuin näissä mun videoissa tai tarinoissa. Mä jossain vaiheessa käytin semmosia tavallisia niin kuin naisten nimiä ja miesten nimiä. Mutta mä rupesin ajattelemaan sitä, että noin kyllä semmosia, että noin saattaa ymmärtää väärin, niin sit mä rupesin käyttää just tämmösiä niin kuin Saanatan, tai sit mulla oli se Nooratan, just tämmösiä niin kuin genderneutraalia uusia nimiä, joita mä keksin joka päivä, niin näistä ei voi sit syyttää mua sitten, niin tosiaan. Ei mulla muuta ollut, että se oli tarina Saanatanista ja Luciferista niiden pyromanian harrastuksesta. Mut silleen, sen mä haluan vielä sanoa, että kätkää spiruliina. Miksi? Spiruliina tekee teistä menestyneet. Lucifer luultavasti käyttää spiruliinaa, tää on aika selvä juttu. Mitä tapahtuu, jos te ette käytä spiruliinaa? No, tää on aika yksinkertainen juttu myös. Ei teistä tuu menestyneitä, jos te ette käytä spiruliinaa, joten tää takia kannattaa käyttää spiruliinaa. Tää on hyvin yksinkertaista. Ja silleen. Mutta meikä lähtee nyt tekemään jotain. Meikä lähtee nyt viilentyyn tästä, niin
silleen, että kiitos, että katsoitte mun videon Saanatanin ja Luciferin intohimoisesta rakkaudesta, joka syttyi niinku tosta noin vaan. Ja silleen. Mutta kiitos.